Tervetuloa Mr. Ternon pariin ja tänään tehdään vlog. Niistä mä olin sanomassa, että mä olin vaihtunut tällaiseen tietokoneen paikkaan. Tässä pois tieltä. Tässä näin oli toi tietokone ja tässä siis, ja tämä oli tässä. Tää on nytkin tässä. Tämä on läppäri. Ja läppäristä ollaan yhdistetty tähän näyttöön. Joo, ja minä on tämmöstä energidrinkkiä ja ajattelin, että tämä olisi ottaa videolla, mutta oli jännä, niin ei jaksanut pidätellä. Joo, tämän maku oli 5/5. Purkin hienous 4 5/5,5. Annan tästä purkin hienouksesta. Ja niin mä oon taas tekemässä niitä kysymyksiä, että kirjoittakaa tuonne alas kommentteihin, mitä te olette halunneet kysyä minulta, niin minä sitten vastaan niihin kysymyksiin. Ottakaa vähän se. Niin, minä vastaan niihin kysymyksiin ja niin, minä vastaan niihin kysymyksiin ja sitten mä aion tehdä mikä se nyt nimi oli? 20 spesiaalin, jotka on vissiin tulista tai kirpeää. Jompaa kumpaa. No, se oli taas Terno täällä ja ei mitään muuta kuin restit.